Niin, näin yöpäivä täällä Supenas. Ja me pelataan taas Call of Duty Vancouver liitänä Peino 23. Ja pelataan tässä muun päässä, nää peli menee ja aloitetaan. Nää peli menee. No niin, meillä kill confirmed. He kuoli. Minun. Kuoli. No, kai melkein tuli. Neljäsken. Mentiin hympyrään. No niin, seuraava. Nappiin. Tämä ei ole kurpi. Minun. Kuole. Santi Intelli. Kuoli. Nice. Vai. Jäi. Meni puukot. I am on the fire. Näin. Siinä, siitä. Ei kuollut. Ai. Kuoli. Ai. Mennään hakee. Nyt kuoli. Oho, meni. No ei voitettiin. Meillä on hardpointti. Kuoli. Ja tossa oli joku. Neljäs kuoli. Sillä on mulla glidipombin. Zeronima. Mulla kolme. Mä saatiin joku auti. Kuoli. Kuoli. Äijä kuollut. Kuoli. Kuoli. Mennään ja hardpointti. Laitain. Itsin takaata. Let's go. Hää tigra. Pamie. Mihin? Nyt kuoli. Ai. Nyt kuoli. Ai jäi takaa, tuli vähän monta. Noi, sinne meni monta. Kuulkaa. Ai. Joo, vielä sitä vähän voi tulla. Kuoli. Metsä koho. Ja. Vähän liikaa tyyppei. Mitä sinne meni? Kuoli. Ai.
Kuoli. Ai itse hävittiin. Noi, saimme 30 minnaatioon, niin. Me teimme kolmas, oli aika hyvä. Meidän ei vielä hyvin. No niin, ei muulla. Te meitä tykkäsitte. Saatiin näin hyvä määrä tappua, saatiin hyvä määrä. Joo, ennen taas huomenna tulee viimein. Julkainen video, nähdään huomenna. Viimeisessä videossa. Nähdään huomenna. Moi moi!